ensimmäinen vuosi ja semmoinen vähän vajaa 40 000 kilometriä takana ja nyt voisi olla hyvä aika arvioida vähän tätä Cupra Bornia sähköautona ja mitä tämä ensimmäinen vuosi on ollut, että onko tämä kuinka vastannut odotuksia ja kuinka hyvä auto tämä kaikkiaan on. Ensimmäiseksi voisi tietysti sanoa sen, että pidän kyllä siitä, millainen tämä on, tämä Cupra Born ajettavuudelta, että tämä on vähän urheilullisesti säädetty alustaltaan ja se sopii mun ajotyyliin, että siitä mä pidän kyllä, tykkään tämmöistä jämäkästä jousituksesta ja siitä, että tämä käyttäytyy hyvin tasapainoisesti, ohjaus on minusta tarkka, talvellakin tämä käyttäytyy tosi loogisesti, vaikka onkin takavetoinen, niin liukkaallakin menee todella hyvin ja tasapainoisesti. Jos jotain haluaa vähän huonompaa ehkä etsiä tästä, niin kuin varmaan aihetta katsoa myöskin niitä huonompia ominaisuuksia, niin jarruthan tässä ei ole kaikista tunnokkaimmat. Et löytyy sähköautoja, joissa on parempi jarru tuntuma selkeästi, että tässä jarru on vähän semmoinen kuin pesusientä painaisi. Toki jarruteho on ihan ok, siinä ei ole mitään ongelmaa, että tämä pysähtyy kyllä hyvin. Toki myös sen huomaa, että kovemmissa vauhdissa kovempi jarrutus, niin jarrupoljinta saa painaa kyllä aika syvälle, mutta ehdottomasti jarrut on kyllä hyvät, mutta tunnokkuudessa on kyllä vähän toivomisen varaa, mutta siinä mielessä kaiken kaikkiaan pidän tämän auton ajettavuudesta oikein paljonkin. Auton koko luokkaan nähden, tämä on tämmöinen hatchback ja ulkomittoihin nähden, niin tässä autossahan on todella hyvät tilat sisällä, että mä oon itse 183 senttiä pitkä ja saan tässä todella hyvän ajoasennon. Penkit tukee hyvin sekä istuinosa että selkänoja. Ratti on todella mukavan tuntunen, suht paksu ja saa hyvän otteen. Että ainoa pieni miinus tässä on se, että tämä ratin etäisyyden säätö voisi olla vähän suurempi, eli jos katsoo miten mä saan ratin säädetty, niin mä en ihan saa rannetta tonne. Toki mä voisin laittaa istuinta lähemmäksi, mutta sitten polvet menee vähän liian koukkuun. Se ei ole sitten taas pitkällä matkalla mukavaa. Mutta mun istuinsäädöllä niin kun takapenkille menee istumaan. Eli mä mahdun sinne hyvin, 183 senttinen, jää polville todella hyvin tilaa. Jalat mahtuu hyvin etupenkin alle. Päätilaan jää vielä muutama sentti, eli kyllä 2 isompaa aikuista menee tänne takapenkille todella hyvin, vaikka edessäkin olisi pidempiä ihmisiä. Et siinä mielessä tämän auton kokoon nähden, ulkomittoihin nähden, niin todella hyvät ja väljät tilat, ei ole mitään valittamista siinä. Tämän Bornin huonompia ominaisuuksia, voisi sanoa melkein akilleen kantapää, on minusta tämä infotainmentti tässä. Se on hidas ja vähän epävarma. Erityisesti epävarma on se kytkeytyminen Android-autoon, joka voisi sanoa, että ainakin kerran 10 se epäonnistuu ja siihen ei auta edes näytön resetointi, vaan oikeastaan se mikä siihen yleensä auttaa on se, että pysäyttää auton ja tulee autosta ulos ja laittaa ovet lukkoon ja odottaa jonkun aikaa ja sitten menee uudestaan sisään ja aina sekään ei auta, että joskus se on vasta seuraavana päivänä suostunut kytkeytymään uudestaan Android-autoon ja se on tietysti välillä se on todella harmittavaa, varsinkin jos haluaisi jonnekin pidemmälle mennä ja hyödyntää Android-autoa. Toki onhan tässä niin kuin autossa omakin navigaattori ja musiikkia saa radiosta, että ei siinä mitään, mutta kyllähän se pitäisi luotettavampi olla, että se on todella ärsyttänyt välillä. Tämän infotainmentin käyttöliittymä sinänsä on minusta kyllä ihan hyvä, mutta niin kuin näkyy, niin tässä melkoinen hitaus on, että tässä tapahtuu yhtään mitään. Laskentaa kestää aika kauan, nyt tuli tiedot. Mutta sinänsä se, mitä tässä käyttöliittymässä on, niin se on minusta kyllä ihan hyvä ja toimiva. Että tämän kanssa pärjää kyllä ihan hyvin ja ikonit on riittävän isoja ja selkeitä. Et siinä mielessä VV Group on minusta tehnyt kyllä ihan hyvää työtä. Kunhan tämä hitaus tästä nyt vaan jollain tavalla sitten paranis. Navigointi sinänsä on mun mielestä myöskin erittäin helppoa. Täällä auton omalla navigaattorilla se mukavasti antaa kyllä sitten tiedon siitä, että miten pitkälle tästä päästään. Jos nytkin lähdetään navigoimaan tuosta tonne Kuopion takapuolelle, Kuopion ohi 450 kilometrin päähän, niin toki se laskee reittiä jonkun aikaa.
Mutta sen jälkeen sitten kun sen laittaa navigointiin, niin se ehdottelee kyllä sitten aika selkeästi, niin kuin tässäkin näkyy, että 2 kertaa se ehdottaa pysähtymään. Meillä on tällä hetkellä 79% latausta. Ja me ajetaan varmaan sen mielestä vähän väärää reittiä, mutta joka tapauksessa sieltä tulee sitten ne latauspisteet ja sieltä voisit katsoa saman tien vähän tarkemmin, että okei, 18% olisi saavuttu tonne ja sitten sen jälkeen niin no nyt se rupesi sitten pelleilemään, kun me ajetaan sen mielestä väärää reittiä. Se haluaisi varmaan, että mä kääntyisi uun tässä, mutta joka tapauksessa antaa noin pysähdysten pituudet ja sitten latauspaikat, ja ne voi lisätä sitten, jos haluaa lisätä, niin ne voi lisätä sitten kartalle sillä tavalla, että se ohjaa suoraan latauspisteen kautta, joten tämän kanssa pärjää kyllä aika hyvin ja pystyy tekemään suunnitelmia. Nyt tämän ongelma on se, että se on sitä mieltä, että mä oon ihan väärää suuntaan tätä reittiä, että jos mä haluan tuonne Kuopioon lähteä, niin pitäisi kääntyä ja mennä toista reittiä. Mä ymmärrän sen kyllä, mutta kaiken kaikkiaan niin navigointi on ihan ok. Tavaratila tässä autossa on 385 litraa ja sehän ei ole suuren suuri. Meille se riittää hyvin, me matkustetaan pääasiassa kahdestaan, niin siinä ei ole mitään haastetta, mutta tietysti suurempi perhe, useampi lapsi, niin ei välttämättä, ehkä tavaratila on riittävää rattaiden ja muiden kanssa, niin ei välttämättä ole heille paras auto, mutta meille riittää kyllä hyvin. Ja tavaratilassa on ihan kätevä välipohja, jonka alle saa sitten matalaa tavaraa. Mä käytän siellä tai säilytän siellä toista latausjohdosta, sitä mitä mä käytän kotilatauksessa, ja sitten tavaratilan reunassa on sen välipohjan alla vielä sitten semmoinen syvennys, jonne mä laitan sitten toisen latausjohdon, eli Type 2, jota mä harvemmin käytän missään. Niin sinänsä meille toimii erittäin hyvin. Frankkiahan tässä ei ole, mutta mä nyt en ole sitä kaivannut. Kauppaostokset ja muut saa aika kätevästi sitten laitettua semmoisiin koukkuihin, jotka on tavaratilan kummallakin reunalla, eli toimii meidän käyttöön hyvin tavaramäärän suhteen ja toiminnallisuuskin on kohdallaan. Ratin säätimet ja myöskin tuo infotainmentin säätimet on saanut moitteita tässä autossa, mutta täytyy myöntää, että tässä kun on pidemmän aikaa täällä ajanut, niin mä oon oppinut käyttää näitä todella hyvin, ja itse asiassa nämä on minusta, voisi sanoa, hyvät säätimet. Parempiakin varmasti on, mutta nämä on hyvät. Tässä viime aikoina on ajanut Tesla Model 3 ja sitten myöskin Bydin Sealia ja ainakin minusta nämä toimii paremmin. Mä arvostan erityisen hyvin tätä vakionopeuden säädintä, jota mä käytän paljon. Siinä on 10 kilometrin säätö ja sitten kilometrin säädöt erikseen, ja sitten resetointi tai reset ja setin painaminen on tosi helppoa. Ja sitten toisaalta volyymesäädin tässä ratin oikealla puolella, niin sen oppii aika nopeasti, että miten sitä saa niin kuin ääntä lisää ja poistettua just sopivin pylväin, ratin käyttö on helppo. Toki tässä ei ole valaistusta niin kuin ei ole tuossa infotainmentissäkään, ja se pimeällä aiheuttaa varmasti jotain hankaluutta, mutta tässä on hyvin helppo laittaa tuosta sisävalo päälle ja heti näkee sitten ton infotainmentin hyvin, ja klikkaamalla sitten tosta niin se lähtee pois, että pimeälläkään niin ei käytännössä ole mitään haasteita eikä hankaluuksia ollut. Sen lisäksi sitten esimerkiksi lämpötilan säätö, niin tuonne infotainmentin näyttöön ei tarvitse ollenkaan sukeltaa, että yhdellä sormella kun painaa, niin sieltä tulee lisää lämpöä, lähtee pois, ja sitten 2 sormella kun painaa, niin saa penkin lämmittimet päälle ja sitten ne saa pois yksi kerrallaan 2 sormella, eli aika kätevää ton kun oppii, niin se on itse asiassa tosi nopeata ja kätevää. Joten siinä mielessäkin niin hallintalaitteiden käyttö on pienen totuttelun jälkeen niin toimii todella hyvin. No, miten tämä pikkuakku, ne 58 kilowattinen akku sitten riittää noin yleisesti käytössä, niin voisi sanoa, että meille tämä riittää, jota pääasiassa kuitenkin ajetaan aika semmoista pientä ajoa, matka-ajoakin jonkun verran, mutta se ei ole niin kuin suuri osuus, niin tämä riittää kyllä ihan hyvin. Matkoillakin on pärjätty, mutta tietysti semmoinen, jolle tulee enemmän matkaa-ajoa, niin suosittelen kyllä isompi akkusta. Varmasti
toimii paremmin kyllä siihen käyttöön. Se kuitenkin on aika paljon isompi, se on 77 tai 79 kilowattituntia tähän 58, niin siitä tulee aika paljon lisää rangea. Ja entä mihin saakka tällä pääsee, niin talvella ne rangeit oli alimmillaan siinä 250 kilometrin paikkeilla. Toki meillä ei tässä Etelä-Suomessa ihan kaikista kylmimpiä pakkasia ollut viime talvella, mutta sellaisia tämä ilmoitti. Ja sitten kesällä parhaimmillaan tämä näyttää, että tällä pääsisi 420 kilometriä siinä välillä. Kulutus sinänsä mun mielestä tässä autossa on hyvinkin kohtuullinen. Eli koko vuoden keskiarvoksi tulee 18 kilowattituntia ja mulla kuitenkin on pikkusen raskas kaasujalka. Ja talvella kylmimmillään, taisi olla tammikuun, niin se oli 23,3 tammikuun kulutus ja sitten koko kesän kulutus viime kesältä oli 16,5 keskimäärin. Ja sen alle pääsee toki hyvinkin helposti riippuen miten ajaa ja minkälaista ajoa on. Joten kulutusmielessä tämä on kyllä ihan ok ja pienempi akkusilla pärjää, jos ei ole paljon matkaa-ajoa. No niin, entäs mites luotettava tämä on ollut tämän ensimmäisen vuoden ja vajaa 40 000 kilometriä? Voisi ihan hyvin yksinkertaisesti sanoa, että hyvinkin luotettava. Että se Bonin semmonen oikein tyyppivika, eli noiden ovivalojen rikkoutuminen, niin se meillä tapahtui ekaksi matkustajan puolella ja nyt mulla on toi kuljettajan puoli rikki, mutta sehän on vaan logokuva, mikä itse asiassa sekään ei pimene, vaan se logo itse asiassa saa vähän ylimääräisiä muotoja, mutta se nyt ei käytännössä haittaa yhtään mitään. Se on enemmän niin kuin kosmeettinen ongelma, mutta se on ainoa mitä tässä on ollut. Että se mitä on puhuttu jossain somepalstoilla ja muualla, missä on vähän katsonut, että mitä Bonin-omistajat puhuu, niin alustassa voi alkaa kuulua vähän kolinoita, niin ainakin nämä 40 000 kilometriä on mennyt täysin ilman mitään sellaisia oireita ja toki pitää mennäkin, ettei tässä näillä kilometreillä vielä mitään kolinoita pidäkään kuulua. Muuten tämä on todella luotettava ollut ja mikä on erityisesti plussaa mun mielestä uutena kun tämän ostaa, niin tähän sai muutamalla sadalla vielä lisätakuun. Eli varsinainen auton takuu on 150 000 kilometriä 5 vuotta ja akkutakuu sitten 8 vuotta 160 000 kilometriä. Ja mikä on edelleen mukavaa, niin tässä on huoltoväli 2 vuotta ilman kilometrin rajaa, joten tätä ei huoltoon tarvitse hirveän usein viedä, että siinäkin mielessä tässä säästää aika hyvin, joten siinä puolessa on tähän Boniin täysin tyytyväinen. Erittäin hyvä ja luotettava auto on. No niin, kenelle tätä Bonia sitten voisi suositella? No, hatchbackista pitävä ja urheilullisesta pitävä, jos ulkonäkö ollenkaan sytyttää, niin tää on varmaan hyvä valinta. Meillä se oli aika paljon ulkonäkö ja sitten nämä ajo-ominaisuudet, mitkä meitä sytytti. Ja niin kuin sanottu, muuten laatuvaikutelma ja muu on todella mukava. Eli siinä mielessä ehdottomasti, jos tilan tarve, varsinkin tavaratilan tarve ei ole suuri, niin tämä on hyvä auto ehdottomasti ottaa käyttöön. Ja me on tyytyväisiä kyllä oltu tähän autoon. Niin, no miten tätä sitten voisi parantaa? Voisi sanoa, että tällä hetkellä mä antaisin tälle arvosanan 8. Jos vielä parempaa haluaa, niin isompi akku olisi tietysti mukava. Hoodi olisi mukava. Paremmin toimiva infotainmentti olisi mukava. Mutta nehän saa kyllä, kun vaan laittaa vähän lisää rahaa, niin ne kaikki saa Boniin. Nämä uuden vuosimallin Bonit, mallin vuodesta 2025 eteenpäin, niin niissähän on parempi infotainmentti ja isompi akku on saatavissa ja hoodi on saatavissa vähän lisärahalla. Ja mitäs vielä voisi toivoa? Vähän lisää tehoa ja sehän tulee, jos ottaa VZ-mallin tästä, niin saa reilun 100 hevosvoimaa lisää, niin silloinhan tämä on kyllä ehdottomasti jo kiitettävä auto. 9 ansaitsee ihan varmasti silloin kun tykkää tämmöistä hatchbackista, sporttisesta hatchbackista. Jaha, siellä on nopeuskamerakin edessä tulossa. No niin, muistetaan, että jätä ylinopeutta. Joten siinä mielessä saa kyllä hyvän auton tällaisiin meidän tarpeisiin, kun vähän laittaa vielä lisää rahaa ja ottaa ne lisävarusteet huomioon. Ja sitten, jos nyt ajattelee, että miten 9 sitten 10, niin meidän käyttötarkoitukseen se nyt tarkoittaisi kyllä sitten sitä, että Suomessa olisi kyllä neliveto todella
todella kiva, jos nelivedon sais. Että muuta oikeastaan ehkä ei hirveästi tarvi. No, pikkusen isompi tavaratila voisi olla vielä plussaa, mutta sitten onkin kysymys, että Bonin niitä ei saa, mutta mihin ne saa, niin kuinka paljon sitten taas pitää laittaa lisärahaa. Se ei sitten ole enää Boni, vaan joku muu, mutta todennäköisesti sitten taas kalliimpi. Että harva auto on ihan täydellinen. Tämä on aika lähellä sitä, mitä me toivotaan autolta. No niin, mites Hanni, naisen näkökulma tähän sähköautoon? Jaha, siellä juoksee reippaasti jostain koiran kanssa tien yli. Niin, naisen näkökulma tähän sähköautoon, että jos ja kun se vaihto jossain vaiheessa tulee eteenpäin, niin onko jotain semmoista, mitä pitäisi parantaa tai semmoista, mikä tässä erityisesti on hyvä, josta ei ainakaan pidä luopua, jos vaihdetaan toiseen sähköautoon, niin minkälaisia ajatuksia sulla on? No ensinnäkin niin tämä on ollut kyllä ihan positiivinen yllätys koko sähköauto ja sähköautoilu, että ensiksi vähän jännitti just se, että miten pitkälle täällä pääsee ja miten kaikki sujuu, mutta tosi hyvin on mennyt ja musta on ollut oikeastaan ihan kiva, että niitä taukoja tulee sitten kuitenkin pidettyä, että ehkä en välttämättä kaipaisi semmoista paljon pidempää rangea, koska kuitenkin on ihan hyvä pysähtyä ja Niin sä haluat, että mä painan kaasupohjassa koko ajan, että ei ehti pysähtyä, täytyy mennä lujaa perille. Niin, Okay. että se on ihan mukava. Tunnet kuskin, niin... Mutta toki jos nyt sitten on oikein pitkä matka ja pitkä moottoritie, jossa on vauhti sitten kovempaa, niin ehkä nyt semmoisessa tapauksessa joskus voisi olla kätsympi sitten se isompi range, mutta keskimäärin on tyytyväinen ja tää on tosi kivan näköinen ja hyvän värinen, että hän on naisena aina niin ne tärkeimmät asiat autossa. Kyllä. Näin. Ainut mitä mä mietin on ehkä sit se, että kun tuossa on lapsenlapsikin juuri syntymässä, niin jos sitten on rattaita ja muuta tavaraa, niin mä luulen, että sitten toi tavaratila on ehkä vähän nafti, jos on paljon tavaraa, niin siihen voisi ehkä kaivata sitten vähän lisätilaa. Okei, sä ajattelit, että me saataisiin vauva meille vähäksi aikaa kylään ja sitten rattaiden kanssa. No, joskus ainakin. No joo, ymmärrän hyvin kyllä, joo. Mutta joo, se on varmaan totta, että jossain tilanteessa tavaratila, jos tulee varsinkin muita meidän mukaan jollekin matkalla, niin sitten se voi tulla pieneksi. Joo. Mutta siis kaiken kaikkiaan oot hyvin tyytyväinen tähän autoon. Kyllä, joo. Tässä. Eli seuraavakin auto voisi hyvin olla Boni, sitten kun tämän vaihdon aika tulee sun mielestä. Niin, kovaa hinnasta sovitaan sitten. Niin, hinta on aina tärkeä tekijä, mutta tämähän on ihan kohtuuhintainen kyllä, että siinä mielessä. Hyvä, näihin puheisiin on varmaan hyvä lopettaa sitten tältä erää. Jos tykkäsit videosta, niin peukuta ja jos itsellä on omia näkemyksiä Bonista tai kysymyksiä, laita kommenttia, niin mielellään lueskellaan niitä ja voin johonkin vastata sitten, jos kiinnostaa tämmönen Bonia ja kuinka tämä ensimmäinen vuosi ja 40 000 kilometriä on mennyt. Mutta palaillaan seuraavassa videossa.